hyvät kuulijat ja katselijat. Amerikassa kovasti jahdataan Trumpia tai Trumpia, kuinka se lausutaan, ja myös Euroopassa. Mutta vaalit ovat vaalit ja tältä näyttää, että hänestä tulee republikaanisen puolueen presidenttiehdokas. Ja kielenkäyttö on ollut kovaa eri tahojen keskuudessa. Media lyö ja televisio lyö ja mennään niin päin pois. Mutta minkälainen tämä Trump olisi presidenttinä, sitä vaikea sanoa, koska hän ei ole ollut presidenttinä. Mutta hän käy kampanjansa omilla rahoillaan ja nykyään muuta oikein hänestä paljon mitään tiedäkään, että mikä on hänen ammattiensa ja noin poispäin, mutta sanavalmis tuntuu olevan.